Moikka! Mä oon nyt nähnyt näitä hoitokassin esittelyjä. Ja mäkin päätin tehdä meidän. Meillä on kohta 7-kuukautinen vauva. Niin päätin, että mäkin haluan tehdä tämän, koska tää oli ihan kivan näköinen. Mutta joo, aloitetaan. Eli meillä on tällainen ihan Annetaan ryhmästä saatu tällainen hoitolaukku, ruskea ja harmaa. 4 ulkotaskua ja sitten on tällainen iso tasku. Ja sitten täällä on niinku pienempiä taskuja. Mutta tässä yhdessä pienemmässä taskussa on tällainen joku, mä oon sanonut, että on vähän niinku hoitoalusta. Just niinku jos vaihtaa jollain porukoiden matoilla tai jollain tollasella. Sitten meillä on näköjään käsidesiä. Silloin kun vauva oli pieni, niin silloin käytti. Ja sitten täällä on näitä puhdistusliinoja tai näitä niinku omille käsille. Sitten meillä on aina harsoja mukana. Sellaiset 2-3 riippuu aina vähän, että mihinkä me mennään ja miten kauan me ollaan. Toki jos ollaan pidempään, niin sitten mä otan vähän niinku reilummin harsoja, vaikka niitä ei enää mene niin paljon, mitä silloin alkuvaiheena. Sitten aina vaippoja, tietenkin. Tällä hetkellä on 3 vaippaa, mutta se aina vaihtelee, mitä mä jaksan pakata. Sitten tietenkin sukat. Sitten mulla on aina toiset vaatteet. Eli tällä hetkellä mulla on 1 body, tällainen ihana Marimekon body. Sitten mulla on ihan tällainen niinku peruspitkähihainen, autoilua tietenkin. Ja sitten on 2 housut. Ja sitten sit näissä meidän sivutaskuissa, niin meillä on aina maitoa mukana. Tällä hetkellä menee tuuti 2. Ja aina maitoa mukana, jos lähtee vähän pidemmäksi aikaa. Tutteja löytyy. Sitten täällä on purkkaa mulle. Ja sitten meillä on aina neuvolakortti mukana. Ja sitten tosiaan, jos me mennään johonkin muualle kuin mun porukoille, niin mä otan yleensä tuttipullon mukaan. Ja sitten just varsinkin, jos on niinku pidempiä aikoja, niin sitten meidän lapsella on tollanen perhoshässäkkä tai tollanen, niin se on ihan sen lemppari. Niin yleensä mä nappaan senkin sit mukaan, niin se saa aina sitten leikkiä sillä. Mutta hei, kertokaa mitä videoita haluatte nähdä, millaisia mä kuvaan. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa.